tuolla uunissa, että me odotetaan, että tuota, ne sieltä valmistuu ja sitten me koristellaan. Petra Kumpula ja Puttaan koululta. Me otetaan valokuvia. Tosi mukava, kun pääsi tänne ja meitäkin on aika monta valokuvaa. Ja... Tulee Kiinan turisteja, niin pitää kirjoittaa semmonen niin semmonen matka, semmonen niin kierros tai semmonen pari päivää. Maailma matkaan